kuinka pieni hintalappu on ihmisen hengellä. Kuinka moni pystyy viemään mitään tältä mennessä. Kuinka monet muistot vaan vanhana me unohdet. Terve, meikäläisen nimi on Jonttu Loksi ja tervetuloa uuden videon pari. Tää on video, että jälkiviilikset 12 tunnin live-streamista, joka oli 1000 tilaajan spesiaali, joka on nyt purkista tuolla noin. Vaikka tuossa ollut 11 tunti, niin silti mä olen striimannut 12 tuntia putkeen. Seuraava. No, mitä mieltä mä olin tosta? No, olihan se ihan kiva pitää tollanen spesiaali live. Joo. Mä oon niin ylpeä itsestäni, että mä jaksoin pitää, vaikka se meni vähän myöhäiseksi, koska mä aloitin myöhän. Joo. Ja 12 tunnin live oli 5/5. Ja joo. Oho. Mä olen niin innoissani, kun sain noin 12 tunnin live-lähetyksen valmis. Ja niin. Tässä on se video, minkä mä lupaisin jollekin tehdä. Niin tässä on se video. Niin. Ihme, että mun kämpistä ei näy nyt livessä. Mutta eipä se haittaa. Ajatelta, 12 tuntia. Ensimmäinen 12 tunnin live. Huhhuh. Mä oon niin haipeissa, että se onnistus. On se kyllä vähän niinku rankkaa, koska mä meinasin aluksi lopettaa kokonaan, kun netti rupesi äänestäilemään, mutta netti sitten kumminkin rupesi pelaa maan hyvin, niin mä päätin jatkaa. Ja sitten tuon kävelylenkiltä takas tules, niin akku sitten päätti pimahtaisin, kun mä olin just lähellä kotia. Et muuten mulla meni ihan hienosti. Mä sain jatkaa siinä, mihin mä jäin. Ja niin. Joo, mä oon niin fiiliksissä. Siitä kun mä sain live valmiiksi ja mä oon niin haipeissa ja onnellinen siitä kun ensimmäinen vlogikanavan 12 tunnin live on nyt valmis. En mä tiedä, olisiko mä pitänyt silloin, kun mä aloin live striimaamaan. En muista milloin, mikä oli mun ekan live, mutta kumminkin
olisi varmaan jo silloin pitänyt tehdä 12 tunnin live. Mutta nyt tehtiin 12 tunnin live. Joo, ja mä oon niin ylpeä itestä, vaikka tää meni vähän niinku menee aamuyöhön, mut niin, ei se haittaa. Niin. Ai että, mun olo on niin 5/5 fiiliksissä, et joo. Mutta, joo. Tää video päättyy nyt tähän. Se on sitten, moikka moi.